Hei vaan, tervetuloa tähän tradenomikoulutuksen esittelyyn. Mä olen Viinikkalan Päivi, toimin opinto-ohjaajana tradenomikoulutuksessa ja mulla on täällä kaverina toinen meidän tradenomi opintojenohjaaja Anu Lehtinen ja sitten meillä on täällä meidän opiskelijoita eri koulutuksista. Meillä on Sakari myyntityöstä ja Laura Business Akatemiasta, Aino monimuodon opiskelija liiketaloudessa. Veera opiskelee markkinointia ja sitten meillä on Noora liiketoiminnan logistiikan edustajana. Meillä on ajatuksena, että me ensin aloitetaan niin, että me opinto-ohjaajat muutamalla sanalla hahmotetaan tätä koulutusta yleensä ja sitten tosiaan meidän opiskelijat kertoo ihan oikeasti siitä, että mitä se opiskelu siellä meillä on. Jes, just näin. Eli kerrotaan tarkemmin ja lähdetään. Aloitetaan siitä, että mitä ja miten Turun AMK:ssa opiskellaan. Meillä on se tilanne, että liiketalouden ja hallinnon alalla, jossa nämä tradenomikoulutukset on, niin siellä on 10 AMK-tutkintoa johtavaa hakukohdetta ja 13 master-koulutusta. Ja me keskitytään niihin AMK-tutkintoa johtaviin hakukohteisiin. Ja vähän siitä, että miten meillä opiskellaan. Eli meiltä löytyy päiväkoulutusta. Pääasiassa maanantaista perjantaihin 8 ja 18 välillä sitä opetusta. Sitä saattaa oikeasti olla joskus siellä alkuillassakin, koska meillä on isoja ryhmiä, meillä on tosi paljon opiskelijoita. Ehkä erityisesti ensimmäisenä vuonna voi olla se tilanne. Paikan päällä, kampuksella, päiväkoulutus meillä menee tällä hetkellä oikeastaan käytännössä ainoastaan täällä Turussa, mistä tämä lähetyskin tulee. Ja tosiaan hyvä varautua siihen, että olen paikan päällä opiskelemassa, jos haet päiväkoulutukseen. Monimuotokoulutus, se on mahdollista tosiaan työn ohessa. Liiketaloudessa löytyy monimuotoa kirjasto- ja tietopalvelusta, ja niissä toi lähiopetus toteutetaan joko Turussa tai Salossa, riippuen siihen, kumpaan on hakenut. Niin sillä lailla, että se on yksi tai kaksi peräkkäistä päivää aina kerrallaan, arkipäiviä opetusta 8 ja 18 välillä, sitten muutaman viikon tauko ja sitten taas kaksi päivää. Eli opetusta, lähiopetusta kampuksella on 2-4 päivää kuukaudessa. Päivi, sulla on toi monimuoto myös alkamassa syksyllä. Miten teillä on monimuodon lähiopetus järjestetty? No meillä liiketoiminnan logistiikassa se on pikkasen eri tavalla. Se on poikkeus. Poikkeus. Siellä on joka maanantai-ilta 5-8 lähiopetusta ja on ajatuksena, että niissä lähiopetustunneissa on oltava. Sama aine jatkuu sitten keskiviikkoisin 5-8, mutta se toteutetaan Teamsin kautta ja näin edetään opintojakso opintojaksolta eteenpäin niin, että 60 pinnaa tulee aina sitten vuodessa. Aivan. Se on koko opintojen ajan se sama. Niin. Sama. Joo, meillä on myös sama, että koko opintojen ajan se tietty rytmitys siitä löytyy. Verkkokoulutusta sinänsä tällä hetkellä tradenomikoulutuksessa ei ole haussa, mutta meillä on ollut sellainen kuin IP Online, joka on toteutettu kokonaan verkon yli. Katsotaan, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Voi olla, että tulevaisuudessa jälleen on tarjolla verkon ylikin koulutusta. Tässä on nämä meidän hakukohteet, eli meitä löytyy edelleen kuitenkin englanninkielistäkin koulutusta. Meitä löytyy tuo Bachelor of Business Administration. Eli ihan liiketaloutta, haussa tammikuun ensimmäisessä haussa, yhteishaussa, kymmenkunta hakupaikkaa. Toki kannattaa hakea, se voi näyttää joskus, että siellä on tosi paljon hakemuksia, hakijoita, valtavia määriä, mutta sitten se saattaa olla, että käytännössä siellä voi olla ihan hyvät mahdollisuudet tulla valituksi. Oletko kertoa välillä? Joo, meidän finanssipalvelut. Päivätoteutuksen toteutettava koulutus. Opiskelijat ensimmäisenä vuotena, kuten yleensä kaikissa näissä liiketalouden koulutuksissa, niin aika pitkälti opiskelee niitä samantyyppisiä perusopintoja, mutta sitten ensimmäisen vuoden lopussa he tavallaan miettii, että mikä on se heidän juttunsa siinä tässä tapauksessa niin kuin finanssin alalla. He voisivat suuntautua pankki- ja vakuutuspalveluihin, enempi sijoittamiseen tai sitten kiinteistövälitys asioihin. Sijoittuvat paljolti pankki- ja vakuutusyhtiöihin, verotoimistoihin tai LKV-puolelle. Voivat opintojen aikana myöskin suorittaa LKV-tutkinnon tai APV-tutkinnon, joka sitten hyväksytään meidän osaksi opintoja. Sitten meillä on tosiaan liiketalous. Tässä käy teille myös selville se, että kumman opo kumpi meistä aina on. Eli liiketalous kuuluu sitten taas mulle.
Ja siellä on nyt uutena osaamispolkuna tämän kevään haussa yhtenä vaihtoehtona, siis hakukohde on liiketalous. Tuossa on noin osaamispolut alla. Niin markkinointi ja myynti, koska meillä on sellainen tilanne, että meillä on ollut aikaisemmin myyntityön koulutusta ja se nyt päättyy omana hakukohteenaan. Se tehdään vähän toisella tavalla. Ykkösvuosi siihen on tähänkin asti ollut liiketalouden opiskelijoiden kanssa samanlainen ja sitten kakkosvuonna vähän tehdään eri asioita. Nyt käytännössä markkinointi ja myynti menee yhdeksi osaamispoluksi. Tosiaan meillä liiketalous osaamispolut alkaa silloin kakkosvuoden alussa vähän samalla kuin finanssipalveluissakin. Sitten seuraavaksi meillä on tuo innovatiivinen liiketoiminta ja yrittäjyys sekä Business Academia. Ja sitten meillä on tuommoinen englanninkielinen Business Operations Management, ja tarkoittaa sitä, että kakkosvuoden syksystä alkaen opiskellaan käytännössä loppuun opinnot englanniksi, pois lukien vapaasti valittavat. Yes. No niin, ja liiketoiminnan logistiikassa tuossa näette opiskelija ensimmäisen vuoden jälkeen, voi taas valita sen oman suuntautumisensa, lähtee suuntautumaan joko hankinta-asioihin tai sitten kuljetusjuttuihin. Opiskelijat valmistuessaan on paljon esimerkiksi kuljetussuunnittelijoina, ajojärjestelijöinä, hankintakoordinaattoreina, ostajina yrityksissä. Yes. Meiltä löytyy matkailu- ja wellness-liiketoimintana. Ykkösvuosi tosiaan on sekin liiketalouden opiskelijoiden kanssa yhteistä aineita, koska siinä lähdetään rakentamaan sitä pohjaa tavallaan, että siellä on hyvä olla, että tiedetään vähän yrittäjyydestä, vähän taloushallinnosta ja niin edelleen. Vaikka sitten kakkosvuonna lähdetään selkeästi suuntautumaan tuonne matkailu- ja wellness-osaan. Toi on semmoinen koulutus muuten, että sieltä on yleensä tyypillisesti paljon opiskelijoita ympäri Suomea, koska näitä ei kovin montaa ihan samanlaista ole Suomessa tarjolla. Sitten meillä on uutena omana hakukohteenaan nyt tämän kevään yhteishaussa toi taloushallinto. Ja niin, ykkösvuosi samanlainen liiketalouden kanssa, mutta sen jälkeen erikoistutaan tuohon taloushallintoon, eli se siinä on se ajatus. Taloushallinnossa, miksi se on omana hakukohteenaan ehkä, niin voisi sanoa, että tulee suoraan sanottuna työelämästä, eli tällä alueella tarvitaan todella paljon taloushallinnon osaajia. Eli jos se kiinnostaa sinua, niin hae ihmeessä sinne. No sitten tuossa on viimeisenä on tietojen käsittelyn koulutus, ja siellä taas näette nuo kolme eri osaamispolkua, jotka sitten siellä toisen vuoden paikkeilla tulee valittaviksi, datahallinta ja tekoäly, ohjelmistotekniikka ja projektihallinta, tai sitten tuo tietoverkot ja kyberturva. Tämä on myöskin semmoinen koulutus, jos opiskelijat aika paljon sitten jo heti opintojen alusta alkaen opiskelee yhdessä insinöörien tämän alan insinööriopiskelijoiden kanssa. Vähän vastaavanlainen on liiketoiminnan logistiikan koulutus, että siellä myöskin nämä kuljetuksen ja hankinnan moduulit on semmoisia, joita toteutetaan insinööriopiskelijoiden kanssa yhdessä. Ja jos tässä nyt vielä oikeastaan voit yhteenveton se, että mikä sitten on, kun on paljon nimiä ja osaamisjuttuja eteenpäin, noita ala-pallukoit, niin nuo mustat pienet pallukat, eli nuo on ne, jotka on se hakukohde. Siihen te haette liiketalouteen tai liiketoiminnan logistiikkaan, matkailuun tai taloushallintoon, tietojen käsittelyyn tai finanssipalveluihin. Eli ne on hakukohteet ja sen jälkeen sit voi miettiä vuoden, mihin sit lähtee syventämään osaamista. Se on oikeastaan sillä lailla hyvä, että siinä saa ehkä just sitä aikaa pohtia, että mihin mä haluan lähteä oikeasti sitten suuntaamaan sitä. Että ekana vuonna tehdään se peruspohja. Siitä meiltä löytyy kyllä itse asiassa kalvo, että jos mä menisin siihen siinä kohtaa. Muutama sana vielä. Meiltä löytyy tosiaan monimuotoa, niin kuin oli puhetta. Liiketalous, kirjasto- ja tietopalvelut pitkälti paikan päällä. Liiketoiminnan logistiikassa oli sitten sekä paikan päällä että verkon yli. Kirjasto- ja tietopalvelut, täysin oma itsenäinen koulutuksensa, erilainen kuin muut. Ykkösvuonna tiettyjä liiketalouden alan opintoja, mutta sitten lähdetään hyvin nopeasti menemään myös sinne kirjastopuolelle. Näitähän on Suomessa vain muutama kappale, eli sama juttu opiskelijoita tyypillisesti ympäri Suomea. Liiketalous, toi Turku, niin se on kevään yhteishaussa, opinnot alkaa syksyllä. Osaamispolkuina on liiketoiminnan kehittäminen ja taloushallinto. Sitten meillä on Salossa myös liiketalous. Se on aina haussa syksyllä, tammikuussa aloitus, ja siellä on myynti ja markkinointi osaamispolkuna. Yes. Kaikki koulutukset löytyy Turun AMKin sivuilta tietysti. Mä pikkasen viittasin jo sellainen AMK-tutkinnon rakenteeseen, eli tosiaan toi on se ydin, miten mennään perusopintoja, ydinosaamista, ammattiopintoja, harjoittelu, opinnäytetöitä, tällaisia asioita jokaiseen AMK-tutkintoon oikeastaan kuuluu. Tässä on esimerkkinä liiketalouden
OPSista muutamia asioita poimittu, eli ensimmäinen vuosi kaikille yhteinen tosiaan liiketalouden ydinosaamiseen liittyviä asioita. Perusharjoittelu, joka on se ensimmäinen harjoittelu, se monesti tehdään eka- ja tokavuoden välisenä kesänä, tai jos henkilöllä on aikaisempaa semmoista työkokemusta myyntityöstä esimerkiksi, että kävisi perusharjoitteluksi, niin hän voi hyödyntää sitä siinä. Kakkosvuonna lähdetään sitten noihin osaamispolkuihin, ja sieltä tulee vielä enemmän erilaisia projektitöitä ja niin edelleen. Kolmantena vuonna syvennetään vielä enemmän niin kuin tavallaan sitä omaa osaamista siihen tiettyyn asiaan. Ammattiharjoittelu tehdään esimerkiksi kakkosen ja kolmosen välisenä kesänä saatetaan tehdä, tai lukuvuoden aikana, riippuen vähän mikä on oma tilanne. Se voi tehdä osa-aikaisena, kokoaikaisena ja niin edelleen. Ja sitten tehdään tietysti opinnäytetyö. Ja ajatuksena on, että kolmessa ja puolessa vuodessa tradenomi valmistuu. Tämä on oikeastaan vaan tämmöinen vähän makupala. Te kuulette kohta meidän opiskelijoilta enemmän, että millaista meillä opiskelu on. Mutta sanotaan näin, että ei ehkä ainakaan semmoista hirveän paljon perinteistä, että ollaan jossain auditoriossa tai luokassa ja joku puhuu edessä ja sitten niinku tavallaan siitä on kirjallinen tentti, vaan tehdään toisella tavalla noita opintoja. Paljon projektimuotoista ja työelämän kanssa yhteistyössä. Mä haluan tämän vilauttaa ihan sen takia, että on hyvä muistaa, että meiltä lähtee paljon opiskelijoita vaihtoon tai harjoitteluun ulkomaille, eri puolille maapalloa, ja meille tulee myös paljon vaihto-opiskelijoita. Lisäksi meillä on aika paljon englanninkielisiä koulutuksia, eli väkisinkin tämä on tämmöinen aika kansainvälinen yhteisö tänä päivänä alkaa olla tämä meidän. Tuossa on vielä vähän työllistymisestä, eli työllistymistilanne on tällä hetkellä hyvä. Suhdanteet tietysti vaihtelee, saattaa tulla muutoksia ja niin edelleen, mutta joka tapauksessa meillä tehdään ammattikorkeakouluissa aina 5 vuotta valmistumisen jälkeen kyselyä opiskelijoille siitä, että, tai mieltä valmistuneille siitä, että mihin on syytä työelämässä, niin tässä on koottuna pikkasen sitä tietoa. Ja näitä löytyy Vipusesta, jos joku haluaa mennä tarkemmin tutkimaan. Sitten mitä meille haetaan? Sen verran oikeastaan lähinnä vaan, että yhteishaun kautta, tietysti yhteishaun toinen hakuaika suomenkielisiin koulutuksiin on nyt käynnissä. Ja sitten on toi avoimen väylä, eli jos et tule valituksi yhteishaussa, totta kai kannattaa miettiä sitä, että hakisinko avoimen AMK:n kautta polkuopiskelijaksi. Se on ihan mahdollinen vaihtoehto myöskin. Päivi, tuleeko sinulla jotain muuta, mitä haluaisit lisätä? Hei, onko katsojilla kysymyksiä? Onko tullut chatin kautta? Olemme olleet tehokkaita. Yes, koska tämä oli meidän osuus tässä, henkilökunnan osuus, niin opiskelijat päästetään sitten ääneen. Joo, ja me voidaan aloittaa vaikka Sakari sinusta. Sä oot myyntityöopiskelija. Kerro sä, miten sä olet nyt kokenut sen sun oman opiskelupolkusi ja mitä ajatuksia sulla on niin kuin tulevaisuudelle ja muuta. Sana vapaa. Joo. Eli tosiaan mä oon Sakari. Moi kaikille siellä ruudun toisella puolella. Mä oon tosiaan 32-vuotias ja opiskelen myyntityön tradenomiksi parhaillaan. Ja oikeastaan mä lähdin opiskelemaan ennen kaikkea sen takia, että mä halusin lähteä syventämään mun ammattitaitoa. Eli mä ehdin olla työelämässä 10 vuotta ennen opintojen alkamista. Ja ehkä se on myös odotus siitä, että Turun AMKissa pärjää myös vähän vanhempana, niin niiden nuorempien, eli teidän kanssa, jotka siellä ruudun toisella puolella tällä hetkellä todennäköisesti katselee tätä. Oista eniten mä oon pitänyt omissa opinnoissa projektiluonteisuudesta sekä sit siitä käytännön tekemisestä, mitä meillä on ollut. Eli jos me verrataan vaikka yliopiston puoleen, jossa on paljon massaluentoja, pari sataakin henkeä istuu luentosalissa ja kuuntelee professoria, niin meillä sitten taas tehdään paljon käytännössä käytännön projekteja, paljon ryhmätöitä ja paljon sitä omilla käsillä tekemistä. Ja ehkä eniten mua on kiehtonut tietyllä tapaa tässä opinnoissa oikeiden yritysten kanssa verkostoituminen ja tekeminen sitten myöskin. Mulla on paljon tullut kontakteja ja yhteistyökumppaneita ja muita sit sitä kautta. Ja olen myöskin väliaikaisesti työllistynyt ja puhtaasti sitä kautta, eli omien opintojen kautta. Tällä hetkellä mä teen päivätyötä opintojen ohella, opinnäytetyön ohella ja isännöitsijänä sekä myyntineuvottelija, joka alkoi itse asiassa tuossa pari viikkoa takaperin, eli tuore juttu, mutta on sitten pitänyt ja en olisi ennen opintoja uskonut koskaan, että lähden isännöitsijäksi. Mutta ehkä se on hyvä, että on yksi vihattu tai ei niin tykätty ammatti taas takapassissa lisää.
Mutta ennen kaikkea ne pääsee tekemään niitä asioita, mistä tykkää, eli myyntiä, työskentelee ihmisten kanssa asiakasrajapinnassa ja haastamaan itseään ja työntää itseäni sitten epämukavuusalueelle. Ja ei mulla sen enempää. Aha. Selvä juttu, joo. Mä oon Laura Saarikumpu ja mä oon 35-vuotiaana aloittanut tämän ammattikorkeakoulun ja mä oon tosiaan ehtinyt aika paljon ennen sitä, että mä oon valmistunut ylioppilaaksi ja sit mä oon valmistunut ravintolan tarjoilijaksi. Sit mä oon valmistunut laskentamerkonomiksi ja tein semmoisen 10 vuotta kirjanpitäjän töitä. Ja sitten alkoi korona ja sattumalta niin löysin, sitten rupesin selaamaan työpaikkoja, niin löysin kotikunnastani Pöytyältä tällaisen elinvoimajohtajan paikan, mikä sitten niin kuin tukisi yrityksiä ja olisi niin kuin tämmöinen kunnalla niin kuin töissä. Ja sitten halusin sitä hakea, että Herra Jumala, mulla on hyvä kokemus tuohon, että nyt mä haluan tehdä ja vaihtaa vähän duunia. Niin oikeastaan sitten siinä oli korkeakoulututkintovaatimus ja oikeastaan sitten kaikenlaisissa muissakin paikoissa, mitä mä rupesin sitten siinä kohtaa katsomaan. Ja mä halin, että no, kaksikymppisenä mä jotenkin ajattelin, että mä oon semmoinen ammattikouluihminen, että mä en mukamas pärjäisi ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa, mä en koskaan hakenut. Sitten mä oon, että hemmetti, mä haen nyt, koska mä haluan sen duunin. Ja hain ja oikeastaan sitten heti ekan päivän, kun tuli kouluun, niin mä olin silleen, että miksi mä en tullut tänne heti nuorempana, että olisi ollut paljon järkevämpää, että tämähän on tosi kivaa ja helppoa ja täällä opitaan ne asiat, kun tavallaan tehdään, että ei tässä oikeasti ole niin kuin mitään ihmeellistä ja sitten pärjäskin tosi hyvin ja ei mitään. Sitten mä erikoistuin Business Akatemiaan toisena vuonna, tietenkin yrittäjyyteen ja sitten ehkä ne Pöytyä ja elinvoimajohtajan haaveet alkoi vähän jäädä, kun sitten miettisin, että jos mä sitten kuitenkin perustaisin sen yrityksen, mistä mä oon haaveillut tavallaan siinä, kun mä teen kirjanpitäjän töitä, niin mä haaveilin, että musta tulee talous- ja velkaneuvoja. Ja nyt mä oon perustanut sen yrityksen ja tehnyt koulutuntia siihen yritykseen ja saanut ihan uskomattoman paljon sellaista hyvää kokemusta ja opetusta, että mitä sä just niin kuin tarvit yrityksen markkinointiin ja taloudenhallintaan ja ihan oikeasti mihin vaan. Niin kuin, että me ollaan tehty kyllä tosi siistejä juttuja Business Akatemiassa ja sille meidän osuuskunnalle ja vaikka millaisia projekteja. Et ehdottomasti, jos olet yrittäjähenkinen, niin hakemaan vaan, että tavallaan sitten jos jännittää joku matiikka tai ruotsi tai tollaiset, niin ne menee ehkä siinä niinku sivuus, että sitten niitä aletaan opettelemaan. Et ei se voi tuntua tosi paljon niinku ehkä semmoiselta vaikeammalta tai sellaiselta, että en mä pärjää tai en mä osaa. Että kyllä ne oppii kaikki ne hommat täällä koulussa sitten ja sitten pääsee toteuttaa itseään. Että on ollut kyllä niin kuin todella, todella siistiä ja nyt mulla on 4. vuosi menossa, mun pitäisi valmistua toukokuussa ja kirjoitan opinnäytetyötä omasta yrityksestä ja kyllä, se opinnäytetyökin ehkä on vähän helpompi sitten, kun mä luulin, että kauheasti sitä jännitti, että semmoinen pitää tehdä ja kirjoittaa. Mutta aika hyvin niin kun sä saat sen aiheen itse valita tai miten sä sen sitten teet. Tai sitten jos et sä keksi mitään, niin kyllä siinä sitten niin kun autetaan, että opettajat auttaa tosi paljon ja näin poispäin. Ja nyt sitten tietenkin vielä pisteenä ihin päälle, niin haen nyt myös suoraan tästä oikeikseen, että olen sellaisen nyt keksinyt, että kun kerran opiskellaan, niin opiskellaan sitten vähän lisää saman tein, mutta enhän mä nyt välttämättä sinne pääse ekalla kerralla sinne oikeikseen, että ehkä sitten mennään katsomaan tänä vuonna. Itse kuitenkin ajattelen, että pääsen, koska se on semmoinen, mikä mua alkoi ehkä tuon työn kautta kiinnostaa, ja jos sen pääsen, niin ehkä sitten koitan pari kertaa, jos pääsisin vielä. Mutta ehdottomasti se, mitä mä haluan sanoa tähän loppuun, on se, että hakekaa just sinne, minne te haluatte, että kyllä te pääsette. Se on näin. Mäkin voisin tähän väliin sit sanoa, että niin säkin varmaan pääset sinne jatkoon, koska meillä pääsee todella paljon väkeä jatkoon. Eli meillä on paljon opiskelijoita, jotka jo meille tullessaan ajattelee, että lähtee maisteriopintoihin. Ja sehän on liiketalouden alan tutkinnon jälkeen mahdollista, eli suoraan maisteriopintoihin. Toki joku lähtee ihan alusta lukemaan, mutta et maisteritutkinto meidän jälkeen niin ei ole pelkkä haave, vaan ihan tätä päivää. Mm.
Se on ihan totta. Tai sitten jos haluaa muutaman vuoden välissä tehdä töitä ja haluaa hakea ylemmän AMK-tutkintoa, niin sekin on mahdollista. Niin ja tästä koulutuksesta saa niinku sellaista ehkä itsevarmuutta, mitä sitten ei saanut niistä ammattikoulututkinnoista niin paljon sitä, että tavallaan, että hei, kyllä mä osaankin ja voin hakea myöskin yliopisto. Jes, mä oon Aino, mä oon 23. Mä opiskelen ensimmäistä vuotta liiketalouden tradenomiksi ja mä oon polkuopiskelija että monimuoto-opiskelija. Eli mä en tosiaan viime vuoden yhteishaussa en saanut koulupaikkaa, mutta hain sitten kesällä oli erikseen sitten tonne polkuopintoihin haku. Eli siellä haetaan päivätoteutukseen ja monimuotoon. Päivätoteutuksessa oli ainakin vielä niin kuin edellisenä vuonna niin, että päivätoteutukseen oli arvonta, eli se vanha, että opintopolusta ja sitten arvonnalla pääset tai et pääse. Ja sitten monimuotoon oli sitten taas motivaatiokirja, eli opintopolussa oli valmiiksi kysymyksiä. Joo, sitten vastattiin, että miksi just sut pitäisi valita ja mitä sä haluat täältä alalta ja miksi sä haluat tänne. Ja pääsin sitä kautta monimuotoon. Ja meitä on siellä meidän luokalla noin 70 opiskelijaa, meitä on noin puolet monimuotoa, siis tutkintoa ja puolet polkuopiskelijoita, mutta siellä siis sekoittuu ihan täysin, että et kuka saat, ei mulle ei ole siis mitään rahaa, ketä sieltä on tutkinto-opiskelijoita, ketä on polko-opiskelijoita. Mulla on ihan samalla tavalla haalarit kuin kaikilla muillakin. Ja käyn ihan samalla tavalla opiskelijatapahtumissa. Eli se, ei, niin kuin, se, että sä oot polko-opiskelija tai monimuotoisessa, niin se ei vaikuta siihen mitenkään. Ja meillä on koulu lähiopetusta noin kerran kuussa. Ei nyt välttämättä, nytkin meillä on huhtikuun alussa, ihan alussa kuun vaihteessa on kerran, ja sitten ihan huhti-toukokuun vaihteessa on taas kerran, että ei nyt välttämättä ihan tasan meidät kerran kuussa, mutta siis about. Meillä on ne torstait ja perjantait, päivät on 9-4, meillä on yleensä aina sitten 2 ainetta per päivä, ja sitten meitä on niin iso ryhmä, että meitä on jaettu niinku puoliksi, että meitä on A- ja B-ryhmä, sukunimen mukaan vaan jaettu keskeltä kahtia. Niin jos meillä on vaikka ruotsia ja talousmatikkaa, niin sitten voi olla niin, että B-ryhmällä on ensin aamulla 9-12 talousmatikkaa, ja sitten on lounas välissä, ja sitten yhdeltä sitten taas vaihdetaan niinku toisinpäin, että sitten B-ryhmä menee sinne ruotsiin ja näin. Läsnäolopakko on noilla tunneilla, että kun päivätoteutuksessa on sitten en tietenkään siellä ole, mutta olen ymmärtänyt, että se on vähän sellaista, niin kuin, että jos nyt et pääse, jos on opiskelijapileet edelleen tämänä iltana, niin sitten ei haittaa, jos seuraavana päivänä kouluun menee. Mutta meillä on läsnäolopakko. Tietenkin totta kai, jos tulee sairastuminen tai jotain, niin se ei totta kai ymmärretä. Mutta esimerkiksi meillä oli just 29.1. päivä koulua, niin olin pikkulaskiaisessa aamuun asti torstaina ja sitten menin koulusta suoraan pikkulaskiaisiin ja pikkulaskiaisesti sitten suoraan kouluun taas, että ei ollut mahdollista jäädä kotiin sitten Darran kanssa. Mutta tosiaan kaikki kipeä, jos on kipeänä tai muuta, niin ne ymmärretään. Ja eka vuosi opiskellaan polko-opinnoissa, niin eka vuosi ollaan siis polko-opiskelijoita, eli AMKissa on mahdollisuus vain yksi vuosi. Eli esimerkiksi kun yliopistossahan sun on maissa valan kokonaan koko ajan olla ja sitten mennä niin kuin sit maisterivaiheen nää, niin kuin, sit, että sä voit suorittaa niin kuin pidempään avoimen yliopiston opintoja, niin AMKissa se on vain se yksi vuosi. Ja sitten keväällä, seuraavan vuoden keväällä toukokuussa on sitten erikseen se polkuopintohaku, eli missä haetaan sitten tutkinto-opiskelijaksi. Ja tutkinto-opiskelupaikkoja on niin kuin varattu sille kakkosvuodelle sen verran, mitä polkuopiskelijoita on aloittanut ensimmäisenä vuonna. Eli se on, että kun yliopistossa sulla pitää olla tietyt pistemäärät ja, tai tietty keskiarvo ja tietty määrä opintopisteitä ja muuta, totta kai täälläkin, mutta siellä se ei ole todellakaan varma, että sä pääset. Mutta täällä sulla pitää olla se 30 opintopistettä, se tulee helposti jo ekan syksyn aikana, koska opiskellaan ihan samalla tavalla kuin tutkinto-opiskelijat, niin se tulee helposti. Ja no keskiarvosta mä en tiedä, mutta siis kolmosta jotain nelosta kun on, niin pääset, ei tarvitse olla se vitosen keskiarvo missään nimessä. Ja sitten haetaan tosiaan tutkinto-opiskelijaksi. Ja mulla on esimerkiksi se, että mä oon nyt monimuodossa, mutta mä haluaisin tutkinto-opiskelijaksi päivätoteutukseen, niin sekin on mahdollista. Eli mä haen nyt sitten toukokuussa tutkinto-opiskelijaksi niin kuin päivätoteutukseen. Ja totta kai sitten toisena vaihtoehtona sitten jatkan monimuodossa. Mutta sekin on niin kuin mahdollista vaihtaa sitä. Niin kuin, totta kai sitten jos pääset, niin pääset, mutta on mahdollista vaihtaa sitten sitä alaa, ja nyttenkin olen käynyt jo mukana päivätoteutuksen noissa osaamispolkuvalinnoissa ja kaikissa muissa, että niissäkin on ihan niin kuin mukana, vaikka vaan edelleen monimuodossa. Mitäs muuta? Mulla oli joku ajatus vielä. Niin, se, ja sitten, että vaikka olet ensimmäisen vuoden
polkuopinnoissa, niin jos sä nyt tässä ensimmäisen vuoden aikana toteatkin, että tämä ei ole yhtään sun juttu, että sä et halukkaan tätä alaa opiskella, niin se ei velvoita sua hakemaan toiseksi vuodeksi niin kuin sun oman alan tutkinto-opiskelijaksi, vaan sä voit sitten tässä kevään normaalissa yhteishaussa, kun kaikki muutkin hakee korkeakouluun, niin sä voit sitten uudestaan hakea johonkin muuhun korkeakouluun. Sitten totta kai pääsylukeet ja muuten, mä en tiedä, onko siinä sit hyväksi lukuun saa sitten, vai mikä siinä on, että jos sä oot jo vuoden käynyt. Mutta että ei myöskään silleen niin kuin pelvota yhtään mihinkään. Ja monimuodon yhteydessä on tosiaan helppo työskennellä perhe-elämää, jos on perhettä, niin olla siinä yhteydessä ja muuta. Että koska lähiopetusta on vain se 2 kertaa kuussa, niin sitten sitä kotitehtävähommaa on paljon enemmän. Ja ryhmätöitä esimerkiksi, kun on, niin yleensä päivätoteutus tekee ne koulussa, niin me tehdään ne sitten etänä. Että sitten sen ryhmän kanssa pitää sopia, että tehdään Teams-palaveri tai jotain muuta, mutta ainakin tähän mennessä kaikki on sun ihan ongelmitta, että kaikki on ihan, että joo, Teamsia. Ja sitten se voi tosiaan olla sitä, että sitten niitä ryhmätöitä tehdään lauantaisin tai sunnuntaisin tai iltaisin, että koska porukka on just töissä yleensä siinä ohella tai on perhettä, niin ei pysty silleen niin kuin virka-aikoina tehdä sitä, niitä koulutöitä, niin kuin niitä ryhmätöitä, mutta et muuten, niin joo. Joo, mä voin tuosta kysästä, kun sä tai oikeastaan ottaa tähän nyt se, kun sä viittasit haalareihin, niin tosiaan sekä polku että tutkinto-opiskelijat, joo, on haalarit ja varmaan on tuttu näky teilläkin kaupungissa, eli tradenomi-opiskelijoilla täällä on keltaiset haalarit, että se on heidän pukeutumisasunsa sitten tuolla. Toinen asia, mihin mä niinku on tämä polkuopiskelu yleensä, että tosiaan meillä on aina näitä polkuopiskelupaikkoja jokaisessa koulutuksessa ja sinne sitten monesti ohjautuu opiskelijat, jotka eivät ole jotenkin heränneet siinä vaiheessa kouluyhteishaku tai sitten on käynyt yhteishaus niin, että ei ole tullut valituksi, niin sitten siellä kesällä on mahdollisuus ilmoittautua näihin polkuopintoihin ja sieltä tietty määrä sitten otetaan sisälle. Ja tosiaan niin polkuopiskelijoilta kyllä vaaditaan sillä tavalla, että heillä täytyy olla se tietty määrä opintoja ja he siirtyy automaattisesti sitten, mikäli heidät haussa sitten hyväksytään siellä keväällä, niin he pääsevät tutkinto-opiskelijaksi ja jatkavat saman ryhmän mukana. Et ajatuksena on, että he lukevat ensimmäisen vuoden opinnot, mutta vain polkuopinto-opiskelijoina ja mikä se polkuopiskelija on, sit miten se eroaa niin kun siitä meidän päivä- tai normi tutkinto-opiskelijasta niin on se, että sä itse tavallaan maksat sen opiskelusi, eli sulla on pieni lukukausimaksu siinä, ja sit sä et ole opintososiaalisten etujen piirissä. Mutta se on sitten se ensimmäinen vuosi, joka kirpasee. Joo, ja just totta kai silti, tai just ei ole virallisia, tai en saa opintotukea, en saa opiskelijahintaista lounasta, mutta polkuopiskelijoilla on sitten taas myös oma hintainen lounas, että mulla on tuudossa ja se opiskelijakortti, ja sitten vaikka tavallaan mulle ei kuuluisi niin kun opiskelijaedut, niin riippuu tosi paljon paikasta, että kyllä mä silti saan, niin kun pääsen opiskelijahinnalla leffaan ja pääsen opiskelijahinnalla kirjamessuille ja pääsen Tepsin peleihin opiskelijahinnalla, että ei se ole niin kuin semmoinen, että kyllä niin kuin sillä kuitenkin pääsee, mutta sitten aina missä niin parhaiten näkyy on se, että tosiaan ei saa opintotukea, eikä opintolainaa pysty nostamaan siinä ekana vuonna, ja sitten ei saa sitä opiskelijahintaista lounasta, mutta polkuopiskelijoilla on myös oma alennus siihen lounaaseen, niin se ei ole myöskään täyteen hintaan, että tai jotain alleen siitäkin. Joo, ja mun mielestä se oli hyvä, mitä sä sanoit siinä alkupuolella, että niin kun meillä on tosiaan se, että polkuopiskelijat suorittaa ihan niitä samoja opintoja ihan samoissa ryhmissä kuin tutkinto-opiskelijat. Eli välttämättä niin kun sitä ei todellakaan tiedä, kuka on polkuopiskelija, kuka on tutkinto-opiskelija, jos ei se jostain syystä tule keskustelussa esiin. Mutta ei se ole. Silleen me tiedän, meillä on sellainen 4 kaveriporukka, niin siitä me tiedän, että meitä 3 on. Me 3 ollaan polkuopiskelija, 1 meistä on tutkinto-opiskelija, mutta me tiedän sellaisen takia, koska ollaan läheisiä. Muuten meitä tosiaan se joku 70 opiskelijaa, puolet on polkuopiskelija, tutkinto, niin ei mitään hajukkaa ole ketään, eikä sielläkään kenelläkään muulla ole mitään hajua, että mä en ole niinku oikeasti tutkinto-opiskelija. Että siellä ihan samalla tavalla opiskellaan kuin tutkinto-opiskelijoiden kanssa, että se ei niinku, sieltä ei erotu mitenkään joukosta tai sitä mitenkään ole. Ja sitten tosi hyvin on myös tullut kaikki info, että kun meilläkin on opettajatuutorit, niin tosi hyvin alusta asti on infottu tavallaan, että miten niinku, että jos sä oot polku-opiskelija, niin toimi näin, tai että just esimerkiksi nyt keväällä, kun pitää olla se tietty määrä opintopisteitä, kun hakee, niin sitten osa kursseista ei ehdi päättyä siihen
niin kuin polkuopintohakuun mennessä, mutta jotkut kurssit on silleen, että jos opettaja ehtii niin kuin arvioida sen kurssin, niin sitten se ehtii. Esimerkiksi minullakin on yksi työyhteisöviestinnän kurssi, joka ei niin kuin tutkinto-opiskelijoilla, se ei ehdi tavallaan enää tämän kevään niin kuin tavallaan toukokuun loppuun niihin pisteisiin, mutta sitten se on ollut silleen, että jos sä oot polkuopiskelija, niin meillä, oli sit, meillä on asiantuntijakirjoituksen deadline vähän aikaisemmin, jotta se opettaja ehtii arvioida sen, jotta se ehtii siihen polkuopiskelun niin kuin, tai polkuopintohaun siihen tutkinto- tai siihen opintopistemäärään, mutta siis raja on 30 ja muu tuli jo ensimmäisen syksyn aikana 35, mä opiskelin siis, en opiskelu enempää kuin kukaan muukaan, että ihan samaan verran kuin kaikki muut, niin se kyllä siis tulee helposti, että jos vaan opiskelija ja tutkinto-opiskelijoiden kanssa ja silleen kun lukkarissa lukee, niin sen kyllä saa sen 30 täyteen. Joo, Veera, sä oot markkinoinnissa. Joo. Kerro. Yes. Tosiaan, mä oon taustaltani merkonomi, ja mä oon valmistunut 2021 keväällä Turussa, eli oon tullut suoraan koulun penkille, koska mulla oli selvä visio, mitä mä haluan tehdä, koska totesin merkonomiopintojen aikana, että mä haluan tehdä markkinointia, ja niissä meidän opinnoissa ei pääse oikein syventyä niihin, niin sitten hain tänne Turkuun, koska en halunnut muuttaa Turusta pois, ja tämä on hyvä koulu muutenkin. Niin hain tänne polkuopiskelijana ja sitten kakkosvuonna pääsin tutkinto-opiskelijaksi ja olen ollut tyytyväinen tuohon mun suuntautumisvalintaan, eli tuohon markkinointiin. Me ollaan siellä sitten päästy tekemään toimeksiantoja ihan oikeille yrityksille, mikä on mun mielestä kiva ja sitten niiltä saa konkreettisesti vinkkejä. He on siellä työelämässä, kun sitten taas koulussa opettajat, no ne on opettamassa täällä, he ei ole siellä niin, kun, niin sanotusti kentällä, niin sitten on ollut kiva päästä myös verkostoitumaan ja tekemään oikeasti niitä markkinoinnin duunitehtäviä. No, me tehdään nyt tällä hetkellä yhdellä valinnaisen kurssilla digimarkkinointiratkaisu eräälle yritykselle. Ja jos meillä menee hyvin, niin sitten mennään kisaamaan Gdanskiin kansainvälisesti, missä on sitten puolalaisia ja hollantilaisia ja portugalilaisia ja sitten me suomalaiset. Niin katsoa nyt, jos pääsee sinne. Ja sitten meillä on tosi paljon ryhmätöitä. Yli varmaan joka ikisellä kurssilla. No on ihan jees, välillä tykkään, välillä en. Välillä siellä saattaa olla vapaamatkustajia. En suosittele kenellekään sellaista, koska sitten ketään ei halua tehdä sunkaan ryhmäteitä sen jälkeen. Niin se on sitten hyvä osata se taito, että osaa kommunikoida muiden kanssa, vastata viesteihin. Ja just jos ei niin kuin vaikka pääse johonkin tapaamiseen, niin ilmoittaa itsestään eikä tee sellaista katoamistemppu, että ei kuulu mitään ja ei tee töitänsä, mutta niitä nyt ei ole ollut kauheasti noissa meidän ryhmätysvälillä on, mutta elämä on. Mutta aika monella kurssilla saa valita ryhmät välillä silleen, että opettajat valitsee ne ryhmät, mutta itse suosin sitä, että saa valita, kun sitten tietää entuudesta ne ihmiset, niin pystyy silleen hyvin jäskentelemään yhdessä. Mitäs muuta mä kertoisin? Sitten mä oon töissä KideAppillä. Se on sitten se palvelu, mistä tuutte ostaa opiskelijatapahtumiin lippuja tai tuutte ostaa jäsenyyden, opiskelijakunnan jäsenyyden tai ostatte haalarimerkkejä tai sitsikirjaa tai mitä ikinä siellä myydäänkään. Mä oon siellä töissä, mä teen heille TikTokiin videoita, koska mä haisin sinne töihin viime vuonna, koska mua kiinnosti markkinointi, niin halusin päästä tekemään töitä ja mua kiinnostaa myös tapahtumat, niin mä pääsen opiskelijatapahtumissa käymään meidän firman kautta ja pääsen tekemään somea, mistä mä tykkään, niin mä tykkään, että siinä yhdistyy noin molemmat asiat. Ja mä teen kevyt yrittäjänä, koska ajattelin Amiksessa, että musta tulee isona yrittäjä. Niin olen lähtenyt vähän sitä silleen toteuttaa, tulee vähän
kevyessä muodossa. Ei tarvitse laittaa siihen omaa rahaa, että ei häviä siinä mitään. Jos menee huonosti tai en tykkää, niin sitten meidän peruspalkkaduuni, mutta nyt mä saan laskuttaa itse mun työnteosta. Ja nyt mulle katsoo enempää mieleen, mitä voisin kertoa. Oletko saanut tukea täältä meiltä siihen yrittäjyyden polkuun? No, mulla oli just vähän aikaa sitten mun opettajan kanssa, opettajatuutorin kanssa keskustelu, että meidän koulussa olisi tämmöisiä kursseja tarjolla, mutta mä en ole itse kerinnyt niihin tutustua sen tarkemmin, mutta hän on sanonut, että just koulussa olisi sellaista tukea, että ei tarvitse itse lähteä silleen sooloilemaan. Sitten on niinku apu siinä lähellä, että ei sitten tule isompia sellaisia mokia tehtyä. Kun mä hänelle väläyttelin, että mä perustaisin toiminimen tässä. Ehkä tänä vuonna tai ensi vuonna, riippuu vähän moodista. En ole tutustunut niitä näihin juttuihin. Niin. Ja mä ehdotin sulle sitä diiliä, että tehdään vähän TikTok-vaihtoa, niin mä kerron siitä kirjanpidosta ja toiminimen osakeyhtiöveroista. Niin. Sekin on kiva, että koulussa pystyy tälleen verkostoitumaan, niin se on hyvä sitten. Se on oikeastaan se ajatus tietyssä mielessä, ja se on myös totta kai semmoinen, että kannattaa hyödyntää, koska te olette keskenänne myös toistenne verkosto. Ja saattaa olla myöhemmässä vaiheessa myös semmoinen, että hei, toi onkin se tuttu ihminen, että kyllä mä tuon tunne just tähän, että tiedän, että hän on luotettava, ja tiedän, että hän hoitaa hommaa, otanpa häneen yhteyttä ja kysyn asiaa. Mutta meillä taitaa olla vielä yksi. Joo, meillä on langoilla Noora, liiketoiminnan logistiikan opiskelija. Me ollaan täällä Turussa, mutta sä olet vissiin ja asustelet vähän muualla. Ole hyvä, sana on vapaa sulle. Kuuluuko ääni? Kuuluu. No niin, hyvä. Eli joo, mä oon Noora ja mä oon kolmannen vuoden liiketoiminnan logistiikan opiskelija ja tuleva tradenomi. Ja ennen kuin mä lähdin opiskelemaan, niin mä olin laivoilla melkein 10 vuotta, mutta sitten tuli korona, mikä sitten pakotti mut miettimään vähän uusia vaihtoehtoja ja semmoista, että mitä sitten tekisi. Ja pienen pohdinnan jälkeen mä päädyin sitten just hakemaan tällä alalla, koska liiketoiminnan logistiikka on tosi keskeinen osa niin kuin yhteiskuntaa ja sen vaikutus näkyy aika lailla ihan missä vaan arkielämässä. Ja muutenkin tämä ala on mun mielestä tosi niin kuin laaja ja monipuolinen ja se tarjoaa monia erilaisia mahdollisuuksia just työllistymiseen, urakehitykseen ja toimii esimerkiksi kansainvälisissä työympäristöissä. Ja itse tämä opiskelu on mun mielestä ollut ihan äärimmäisen antoisaa ja monipuolista. Että just ensimmäisenä vuonna sai semmoisen kattavan käsityksen tästä alasta ja sen eri osa-alueista. Ja sitten toisena vuotena mä suuntasin just noin mun opinnot syvemmin tuonne osto- ja hankinta-alan puolelle. Ja mun mielestä on ollut tosi innostavaa, kun on saanut perehtyä laajasti siihen, että mitä kaikkea tämä ala pitää sisällään. Että meidän kurssitarjonta on ollut mun mielestä ainakin tosi just kattava. Ja on päässyt perehtyä just esimerkiksi toimittajasuhteisiin, ja niiden hallintaa, vastuullisuuteen, arvonluontiin, kansainväliseen hankintaan ja sitten strategioihin. Ja niin kuin varmasti kaikilla muillakin opintopuolilla, niin meilläkin on myös mahdollisuus lähteä vaihto-opiskelemaan. Et on tarjolla monia niin kuin mielenkiintoisia kohteita ja eri pituisia ja jaksoja, mitä voisit valita. Ja mä päätin sitten hakee vaihtoa ja pääsinkin, että mä olin viime syyslukukauden vaihto-opiskelemassa tuolla Belgiassa, Antwerpenissä. Ja pakko sanoa, että ei sitä turhaa sanota, että vaihto-opiskelu muuttaa sun elämä. Että vaihto oli kokemuksena mun mielestä tosi ihana ja mieletön, että suosittelen kyllä vahvasti kaikille niillä tai ainakin edes miettimään niin kuin vaihto-opiskelun lähtemistä. Et sen lisäksi, että mun kielitaito kehittyi, niin mä pääsin näkemään monia erilaisia kulttuureja, tutustumaan valtavaan määrään ihmisiä, kuten niinku just niitä vaihto-opiskeluja ja sit paikallisia. Ja
kyllä mä uskon, että osa niistä ainakin jäi semmoisiksi ystäviksi, että tullaan varmastikin vielä jatkossa näkee. Ja vaihdon aikana mä pääsin matkustelemaan, että Antwerpen hän on logistisesti katsottuna hyvin semmoisella keskeisellä sijainnilla, että mäkin kävin esimerkiksi Ranskas, Hollannis, Luxemburgis ja sitten totta kai niin kuin Belgian sisällä eri kaupungeissa, kuten Gentis, Brykkes, Brysselis ja opiskelussa ja vaihtokoulussa, niin oli kyllä hyvin erilaista, kun mä itse odotin, että niin positiivisessa kuin vähän negatiivisessakin mielessä, mutta kyllä mä voin sanoa, että mä opin tosi paljon itsestäni ja se kasvatti mua hyvin paljon ihmisenä ja varmasti avasi myös niin kuin uusia ovia mun tulevaisuuteen. Et jos vähäkään ketään kiinnostaa vaihto-opiskelu, niin kannattaa mennä. Et ei varmastikaan tule katumaan sitä. Ja tulevaisuudessa mä ajattelin, että haluaisin tehdä just osto- ja hankinta-alan tehtäviä, kuten esimerkiksi just toimii ostajana. Ja mua kiinnostaa kyllä nähdä niin kuin molemmat, just julkisen puolen sektori ja sitten yksityinen, että kun niissäkin on aika paljon eroa. Mut meillähän on siis ihan mielettömän paljon eri vaihtoehtoja, eri uravalinnoille, mihin sitten tulevaisuudessa voi mennä. Ja se onkin mun mielestä ehkä yksi parhaimpia niin kuin puolia tällä alalla tai opintolinjalla, että sä saat hyvän pohjan melkein mihin tahansa liiketoiminnan tai logistiikan tehtäviin. Ja taivas on vaan rajana sitten tulevaisuudessa. Että ei muuta kuin hakemusta ja tänne opiskelee. En voi muuta kuin kehua. Olen tykännyt kyllä tosi paljon. Kiitoksia, Noora. Vielä tuohon sun vaihtokokemukseen lisänä, niin meidän hyvin laajasti liiketaloudesta koulutuksista lähdetään vaihtoon ja hyvin laajalti myöskin ympäri maailmaa. Eurooppaa ja Euroopan ulkopuolellekin. Ja semmoinen, mikä on niinku tavallaan ehkä huomioitava näissä vaihtojutuissa, on sitten puoli vuotta, monet on vuodenkin, niin se tavallaan sisällytetään niihin opintoihin, joka tarkoittaa sitä, että se opiskeluaika, tämä 3,5 vuotta, joka tradenomiopinnoissa ollaan, niin se ei lisää, siihen ei tule lisää, vaan meidän opetussuunnitelmat on tehty jokaisessa koulutuksessa semmoiseksi, että sinne ne vaihdon opinnot, vaikka ne eivät toki olekaan yksi yhteen, mutta ne on sitä kansainvälistä bisnestä, kansainvälistä asiaa, mikä varmasti aina hyödyttää sitten opiskelussa ja jatkoelämässä. Kyllä, ja se on niin kuin ajateltu just sillä, että nämä vaihtopartnerit on oikeasti, että siellä on hyvää sen tyyppistä koulutusta, joka sopii sitten siihen kyseiseen tutkintoon. Riippumatta siitä, että mitä opiskelen. Mä mietin sitä, Noora, kun sä sanoit, että mun mielestä se oli tosi hyvä tästä, että kuinka laajat mahdollisuudet tradenomikoulutus antaa työelämän sijoittumiseen. Sama koskee niin kuin oikeastaan mitä tahansa näitä tradenomikoulutuksia. Että se on paljon kiinni siitä, että mitkä sun omat kiinnostuksen kohteet on, mikä sun mahdollinen aikaisempi pohjakoulutus on. Meillä on aika paljon sellaisia opiskelijoita, joilla saattaa olla esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan tai tekniikan alan aikaisempi pohjakoulutus. Sitten toteaa, että hei, mä tarvitsen sitä liiketalouden osaamista, mä tarvitsen sitä kaupallista osaamista myös, jolloin he saa semmoisen kombinaation, joka antaa ihan erilaisia mahdollisuuksia. Tai vaikka olisi sit se, että on esimerkiksi ylioppilastutkinto taustalla ja sitten lähtenyt opiskelemaan tradenomiksi. Mutta joka tapauksessa, että mitkä ne sun kiinnostuksen kohteet on, millaisten asioiden kanssa haluat olla tekemisissä. Tekisi mieli sanoa, että liiketalouden osaamista tarvitaan melkein joka yrityksessä tavalla tai toisella, mutta... Niin kuin Noora sanoi, vain taivas on rajan. Nimenomaan. Mä luulen, että meillä alkaa kohta aika olemaan minuutti jäljellä. Meidän kysymyksen vielä kysyy. Sanoa, että onko jotain mitä? Nyt kun noista hausta vähän aikaa, niin, mun kaveri haluaisi nyt hakea tuonne finanssipuolen liiketalouteen. Niin osaatko sä sanoa jotain niistä pääsykokeista sitten, että onko se esimerkiksi sama pääsykoe näillä kaikilla ketä hakee vai onko jokaisen oma?
liiketalouden ja periaatteessa ammattikorkeakoulussa on yhteinen valintakoe, jossa on eri osioita ja ne on jaoteltu niin, että ketkä hakee liiketalouden alalle, riippumatta mihin, mutta radenomitutkintoon, niin heillä on tietty kysymyspaketti. Ja jos hakee tekniikan tutkintoon, niin se on aika tavalla sama. Siellä saattaa olla yksi tai kaksi osioa erilainen, mutta kyllä. Tämä asia vähän kysytään kertakaan. Se on vähän niin kuin salainen juttu, mutta se on semmoinen juttu, että siellä ei saa käyttää laskinta, eikä siihen voi oikein lukea mitään kirjallisuutta sillä lailla suorastaan, että olisi joku kirja, mistä kysytään, vaan se tavallaan se tulee se osaaminen niihin pääsykoevastauksiin tavallaan sen entisen elämän ja tutkintojen kautta. On se sitten toisen asteen ammatillinen tutkinto tai lukiotutkinto, niin sitä kautta on kehittynyt osaaminen, jolla pitäisi pärjätä niissä valintakokeissa, vai mitä sä Anu? No sillä lailla, kun mä oon ollut useampana vuonna valvomassa niitä valintakokeita, niin vinkkaisin, että jos joku on kiinnostunut, niin kannattaa katsoa ammattikorkeakouluun.fi-sivusto. Sieltä löytyy siitä AMK-valintakokeen sisältä myös ne osiot. Eli esimerkiksi jos haet radenomikoulutukseen, niin siellä on oikeasti sitä opetuskieltä. Meillä se on suomi näissä koulutuksissa, lukunottamassa englanninkielistä koulutusta. Sitten on enkun osuus. Siellä on vähän matemaattisia taitoja ynnä muuta. Eli sieltä on tosiaan ne tietyt osiot. Ja kuten Päivi sanoi, tekniikan puolella on pikkasen erilainen valintakoe, sosiaali- ja terveysala on oma osionsa tietty siellä. Hakija voi hakea kaikille näille aloille. Kulttuuriala Turun AMKissa on ainoa poikkeus, missä on omat valintakokeet, mutta muuten kaikille eri aloille. Ja hänellä tulee sitten vähän eri pituinen valintakoe, riippuen siitä, että mihin kaikkialle hän on hakenut. Jos hän hakee vain yhdelle alalle, niin se on lyhkäisempi, jos monelle, niin sitten se on vähän pidempi. Hän istuu samalla tuolilla saman päivän, minkä hän on itse valinnut, päivä ja paikka. Ja sitten oli sitten 2 tai 4, mutta sama koetta tekee. Onko tullut chatissa meille kysymyksiä? Selvä. Me ollaan sitten varmaan valmiit sanomaan kiitokset tradenomikoulutusten osalta. Toivottavasti nähdään teidät täällä tulevaisuudessa. Juuri näin, juuri näin. Tsemppiä keväällä. Yes. Moikka! Moikka!